Tervetuloa Satumetsään. Elämä täällä on hyvin tasapainosta, lukuun ottamatta pieniä ongelmia. Minä kapinoin nuorena ja halusin olla erilainen. Päätin kasvaa vaakatasossa. Onneksi tulin järkkiini ja aikuistuin. Muutin elämän suuntani oikeaksi. Kun olin murrosikäinen, myös minä kapinoin vanhempien sääntöjä vastaan. Onneksi huomasin typeryyteni ja löysin oikean suunnan elämälleni. Minulle taas meinasi tulla sivupersoonahäiriö. Onneksi ahdistus helpotti ja paranin. Minulta meni todella pitkä aika ennen kuin löysin oikean suunnan elämälleni. Onneksi se löytyi lopulta. Ei! Ei saa tyrkistellä! Olen aasti! Hei kaveri, minulla on hieman epävakaa olo. Tukeekaa minua, että pysyn pystyssä tässä myrskyssä. No, täällä metsässä on myös tällaisia nuorisojengiä. Kädet ylös! Ikävä kyllä, täällä on myös nuorisorikollisuutta. Onneksi pienessä mittakaavassa. Nimeni on Göran Stam ja työskentelen urheilun parissa. Poikani Alexander Stam korkeassa asemassa vallan ytimessä. Autamme ja tuemme toisiamme. Voitte tulla satumaan.